No hei, minä olen Yliluoma Joel ja minä olen kääntänyt SNES-pelin nimeltä Chrono Trigger suomeksi. Ja moni on kysynyt sitä, että miten sitä peliä oikein pelataan, kun se on vähän hankala, kun se ei ole Windows-peli eikä se ole PC-peli yleensäkään, vaan se on SNES-peli. Niin minä nyt sitten tein ohjeen siitä, että miten sitä pelataan. Ja ihan ensimmäiseksi niin tarvitte tietysti tietokoneelta jonkun semmoisen paikan, jonne sä sen pelin talletat. Mä oon tänne omalle koneelle tehnyt hakemiston nimeltä SNES Demo, jonne mä sen pelin panen. Ja ihan ensimmäiseksi, niin mitä sinne tarvitaan, niin se tarvitte tietysti sen varsinaisen englanninkielisen Chrono Trigger-pelin. Mä en voi siinä auttaa, mistä sä saat sen Chrono Triggerin alkuperäisen pelin. Se sun täytyy itse selvittää ihan lakiteknisistä syistä. Eli se on nyt tuolla, se on ton niminen ROM-tiedosto. Sen jälkeen sä tarvitte tuolta minun sivuilta tän ctfin.zipin. Ladataan se ja tallennetaan se tonne samaan paikkaan. Näin. Ja itse asiassa mä avaan sen sieltä saman tien ja mä otan sen sisällöt sieltä ulos. Pannaan ne tonne samaan paikkaan. Ne on siellä samassa paikassa nyt. Sen jälkeen tarvitaan emulaattori. Emulaattori on se, millä sitä pelataan. Sitä ei voi muuten pelata itsessään, koska Windows muuten valittaa, että sitä tiedostoa ei voi avata. Eli tarvitaan emulaattori. Emulaattorin saa vaikka tämmöiseltä sivustolta kuin www.znes.com. Sillä ainakin tämä näkyy toimivan. Jos sulla on Windows, niin lataat sieltä Windows-versio. Jos sulla on DOS tai Linux, niin lataat sieltä niille käyttöjärjestelmille vastaavan emulaattorin. Ladataan Windows-versio. Ja Windows-versio päätyy koneelle näin. Sinne samaan paikkaan. Avataan tuo zippi, niin kuin tehtiin äskenkin. Otetaan sieltä exe-tiedosto ulos ja pannaan se tuonne samaan paikkaan. Ja se on siellä. Eli nyt meillä on siellä emulaattori, meillä on alkuperäinen meillä on siellä emulaattori ja meillä on siellä alkuperäinen englanninkielinen Chrono Trigger. Ja siellä on minun tekemä patchi, joka muuttaa se suomenkieliseksi, mutta se patchi itsessään ei sitten ole paljon hyötyä, se tarvitte työkalu, jolla se muutetaan. Jolla se patchi kiinnitetään tuohon englanninkieliseen versioon, joka muuttaa sen suomenkieliseksi. Ja jos sä et keksi, mistä muualta sä saisit työkalun, millä sä tommosen patchin laitat, niin se löytyy ainakin minun sivustolta tommosesta osoitteesta. Ota se tästä videosta ylös, se on biskuit.iki.fi/ctfin/unmakeips.exe. Ladataan se tuonne samaan paikkaan. Se on siellä. Ja nyt jos sä yrität käynnistää tämä unmakeips.exe ihan tällaisenaan, niin se vaan vilahtaa ruudulla, koska se on nimittäin komentorivityökalu. Ja kun se on komentorivityökalu, niin sä tarvitset siihen komentorivin. Ja komentorivillä niin mennään sinne samaan hakemistoon. Näin. Ja nyt ihmetellään, missä se exe-tiedosto oikeastaan onkaan. On se tossa. Joo, olipa vähän sokea. Eli unmake IPS. Ja sillä annetaan ensimmäisenä parametrinen tuo ct-patch-no-header. Sitten annetaan toi Chrono Triggerin ROM-tiedoston nimi. Ja viimeisenä annetaan se tiedoston nimi, mikä halutaan saada tuloksena. Ja se on vaikka ctfin.smc. Näin. Ja tuloksena tästä syntyi ctfin.smc, joka on nyt se suomenkielinen Chrono Trigger. Käynnistetään emulaattori. Näin. Ladataan emulaattorissa se mun tekemä suomenkielinen käännös. Ja se toimiikin aivan kiltisti.
Niin kuin näkyy, suomenkielinen versio 1.15.1. Se on tällä hetkellä, kun mä tein tämän videon, niin se on uusi versio. Ja kun sä käytät tuota emulaattori, niin sun kannattaa käydä tuolla config- ja input-ruudulla laittamassa sinne semmoset näppäimet, kun itse tykkäät käyttää. Siellä on paljon muitakin asetuksia, joita voit säätää oman tahtos mukaan. En ole hirveästi itse perehtynyt, mitä kaikkea ZSNESistä löytyy, mutta niitä voi käydä säätämässä siellä sitten, kun haluaa. Ei ole pakko säätää mitään, jos ei halua. Sitä voi sitten lähteä pelaamaan. Kas näin. Annetaan siihen kunnollinen nimi ja pelataan. Toivotan sulle hauskaa aikaa tuon pelin kanssa, ja jos tulee jotain ongelmia sen käännöksen kanssa, jotain mielenkiintoisia ajatuksia, niin kirjoita mulle ihmeessä kommenttia ja kommentoi tätä videota ja lähetä palautetta. Luen hyvin mielellään. Noniin, hei vaan!